Tää jää näitä harrastuksiin menossa. Joo, nyt on pistooliammuntaa taas luvassa ja käydään kattoo miten se osuu. Ja onko sulla on vissiin niin enemmänkin kokemusta sitä lajista? Muutama vuosi Joo. on tullut käytyä. Joo. Käytyä ampumassa. Nää oot vissiin pärjännyt ihan kilpailuissakin. Joo, joo, aika hyvin. Aika hyvin itse asioissa, että Onko tullut ihan pokkaaleita? no ei oo niitä vielä. Mutta niinkö, jos itteen niinkö vertaa, niin on vissiin oot pärjännyt sillä niinkö, jos ittiä haastaa vaan, niin Joo, tosi hyvin. Yleen harrastusmielessä ja käy voittaan kilpailuja, niin oliko tämä Mersu, mikä sulla on, niin vissiin niinkö, oliko tää jotenkin sillä, että sä sait tää niinkö yhteistyö? joo. Tää tuli niinku Näkee kyllä, että sulla on, niinkö, on tehoja tässä autossa, että Mersu mitään huonoa on antanut sulle niinkö käyttöön. joo. Tää on tämmönen tehopesä. Oliko jopa 300 heppaa? No ainakin. Joo. Ainakin tuntuu siltä kyllä kaasun pohja, että on aika hyvästi. Sulla on joku kaistavahtikin päällä, että jos joo. Niin pystyy ajan tälleen yhdellä. Niin ja sitten, että se huolehtii, jos joo ajaa sisävalon päälle ja juo kahvia ajon aikana, niin 70 vauhdissa, niin se niinku huolehtii, että Niin. Ei tarvitse olla niin tarkkana, että pystyy juomaan sitä kahvia. Ja sitten, no rattivaihteet on tietenkin. joo, sulla on kyllä mahtava tuote, että Mercedes ei ole tällä videolla ollenkaan niinku mukana Ei. sponsorina tai mitään. Ei oo. Lyhyemmät ajot ajetaan vielä S6, mutta siinä on nyt kaikkia juttuja vielä Joo. ollut tässä. Ajellaanpa tästä kestää joku tunti tonne pelipaikalle, missä sulla on joku oma rata vissi, missä näkät. Joo, mä rakennutin heti, kun mä en jaksanut sitä jonoottelua, että käydään vuorotellen ja ampuu muutama laaki ja mennään hinkkaamaan ja putsailemaan. Että mä sitten rakennutin omaa semmosen raaja. Sitten niin siellä mä oon ammuskellut niinku Joo. harjoitellut Joo. pikkusen. No niin, jatketaanpa kohta jossakin. Joo. Voinko mä ajaa tällä sun autolla ollenkaan? Et varmasti. Onko niinkö, oliko siinä tavallaan siinä sponsorisopimuksessa, että muuten ei saa ajaa sillä? Oli. Joo. Oli, että Niin, muuten ei saa ajaa. Mut jos mettätiellä, ettei oo ketään muita, niin Aina voi vähän kokeilla. joo. Että Joo, kun mä oon ite miettinyt, että miten ite edes sais tämmösen. Ois aika päheä peli tämmönen niin. nelivetonen. Tää on etuveto. Onko? Oh. Mä luulin, että neliveto on korkea. Joo, no niin. Jatkuupa kohta. Joo, me ollaan nyt vissiin täällä sun omalla radalla. Joo, nyt ollaan täällä ja tässä oli tämmönen, tänään otin tän. Onko se seetsepä sulla? Tää on joo, Sado 2. Joo. Tämmönen ja punapiste tähtäimellä ja tämmönen. Ei muuta kuin vedähän noihin tauluihin katsotaan miten se osuu. Aika hyvin susta näkee, että sulla on tuo liipasisormi on aika hyvin hallinnassa. Joo, se on. Kyllä tommosen Mersun eteen pitää ampuakin aika paljon. Että. Se näkee kyllä, että ei niinkö ekaa kertaa käsitellä aseetta. Joo.
Kyllä varmasti huomaa, että Voi luottaa niinkö tässä vieressäkö pyörii. joo, täysin. Ja siinä nyt mennään kohta kattoon taululle, että mikä siinä on Joo, haetaan kohta. osumat. Niin. Joo. Ei oo tuo lumi sulanut vielä tältä radalta. Ei. Otetaanpa kohta toinen pätkä. No niin, otetaan lippaan vaiholla tuohon, niin näette kun ammattimies vaihtaa lippaan tuohon, niin joo, vähän on sormet jäässä, niin näyttää, että on hiasta, mutta no niin, nyt on haettu oikea taulu. Siinä on Mutta ei siinä niinkö... se on nyt on sormet jäässä. Mut kolmonen on niinkö paras, että Niin, siinä on kato lähetty niinku, että on se parempaan koko ajan päin, mutta tässä nyt ei oo. Mä en tiedä mikä tässä on nyt. Varmaan tuo tähtäin pitää käydä ostaa uusi. Varmaan panosvikkaa ois. Niin siis nää voi olla, nää on tosi huonoja nää ollut että nää on lähtenyt sellaisella kierteellä, mutta tässä on niinku paranee koko ajan niinku se mitä sormet lämpenee, niin lähemmäs tulee kaikki. Niin mustaa kohti mennään koko ajan. Niin, että jos olisi sormet lämpimällä, niin se saattaisi olla jopa vitosia. Niin, vitosia. Kolmoseen, joo. Niin. Kyllä. Lähetäänkö nyt niinkö eri paikkaan? Joo, nyt on niinku, tää on hyvä. Tosi hyvä. Lähetäpä eri paikkaan. Joo, nyt kun ollaan mettätiellä, niin pystyy antaa vähän testata, että Mutta ei se tätä sano niinkö sponsoreille. Nehän ei varmaan katoo näitä sun videoita kuitenkaan. ei ne näitä katoo. Joo. Ne vaan käy kisoja katsomaan. Että Joo. Ja onko siinä oli aika tiukat ehot sulle sponsorihommassa? Niin jo. Tällainen managerin ominaisuudessa. Joo. Se on semmoista. Mutta vähän voi aina testata. Tuntuu, että tässä on niinku heppoja on. Että hyvin lähtee tässä uraisella tiellä. Tehoa ihan liikaa henkilöautoksi. Joo, tässä heti yrittää tuonne. Onneksi kato kerkes jarruttaa. Ei lähtenyt tuonne. Ja oliko se sun japanilainen manageri, joka ei anna muitten ajaa tällä Mersulla? Ampusiko jalkasi, niin se ei tykkää, jos toiset ajelee, niin Joo. tää nyt kun mennään tonne isommalle tielle, niin vaihtaa kuskia. Sehän asuu jossakin, missä se asuu se ampusiko jalkasi, niin se asuu tuolla missä se asuu? Hongkongissa. Niin, Joo. omistaa sieltä Pari ampumarattaa. pari ampumarattaa ja sitten ne kaikki Hongkongin isoimmat kerrostalot. Se on semmonen Joo. semmonen Ei paljon näe, jos se tämmösen Mersu sulle on antanut. ei. On kyllä tunteetta ainakin lähteet. Oo. Tuossa isolla tiellä pystyy vähän näyttämään miten se lähtee. Ei tällä soratiellä se ruopii semmoset urat tuohon, että ei niinku. Niin, ja joutuu ostamaan koko tien vielä Niin. tästä niin. Tästäkö otetaan, niin
se on niinku Samaan tien otti niinkö... ihan saman tien. Saman tien se lähtee, että